Moikka ja tervetuloa tekemään opiskelijasafkaa. Meitsi on Jesse ja tänään mulla on vieraana Madcraftista ja omalta vlogikanavalta Tom Nuorvaara Tom. Tänään meillä on joulusafkaa luvassa. Musta tuntuu, että meidän budjetille ei tänään ihan kinkkuun ruveta vääntää, mutta voitais silti tsekkaa, että mikä se meidän budjetti on. Kai tosta nyt molemmille riittää jonkunnäköiseen joulusafkaan. Mä oon Jesse ja seuraavan 5 viikon ajan me tehdään opiskelijasafkaa. Mulla on joka jaksossa eri vieras, eri aihe ja about 5 euron budjetti. No niin, nyt ollaan kaupalla. No kyllä. Lähdettiin perille. Meillä on tässä 2,5 minuuttia aikaa. 2,5 minuuttia. 2,5 minuuttia siitä, kun sä astut tosta sisään. Nyt oli kiire. N-Y-T. Nyt. Ihan ekaks mä otan ne kaikista kalleimmat asiat, koska sit tavallaan ne loput pystyy täyttämään sit semmosella pienillä aika hyvin. Tuli ehkä vähän hätäseen katsottua, ei välttämättä tullut otettua sitä halvinta ja parasta mahdollista vaihtoehtoa. Pitäisikö mun nyt ottaa ja keittää 1 peruna? Mä oon yllättynyt, että sä löysit ohjeen, johon tää 5 euron budjetti riittää. Että... No ei, mä joudun soveltaa tuolla. Mut puuttuu pari juttua, mutta kyllä tästä pitäisi ihan nätti rosolli tulla kuitenkin. Joo, tosissaan mulla oli siinä ihan reseptikin auki pöydällä. Mulla oli jotain, minkä pohjalta lähteä tekemään. Mitä oot Jesse toivonut joululahjaksi? En mä oikein tiedä. No, raha on aina kivaa. Se on Rahaa toivoit joululahjaksi? No se on sellainen varma, että ei niinku tuu pettymyksiä, kun saa itse sit ostaa sillä mitä haluaa. Ja no vaatteet on kans. Vaatteet on tosi semmonen... Sukat. Siinä sit kun mä rupesin kokkailemaan, niin pistettiin vesi kiehumaan ja porkkanat ja perunat paloiksi. Ei ehkä mikään maailman normaalein tapa tehdä sitä, mutta... Mulla tulee tämmönen oikein kunnon joulupöydän tarjoilu, kun tulee niin paljon. Kelatkaa, 5 eurolla saa koko suvun jouluruoat tehtyä. Oi elämää. Mitähän tästä tulee? Mä oon saattanut nyt pilata tän ruuan, mut katsotaan. Mä luulen, että tästä mun kastikkeesta tuli ihan täys katastrofi. Mun hieno lämmitetty kinuski-kastike, niin se meni kyllä ihan niinku metsään. Ehkä kannattaa syödä vanukas vanukkaana ja kinuski-kastikkeen. Mä en tiedä, uskallanko mä laittaa tätä näin pipareihin. Se on hyvä tässä vaiheessa tehdä. Siinä olisi voinut laittaa myös sitä suolaa siihen keitimeen. Sä vielä ehkä voit. Tosissaan siinä sit kun totesin, että keitinvedessäkään ei ollut suolaa, niin mä rupesin sinne mun sekoitukseen kaataa suolaa. Ja mä otan ihan pikkusen tästä suolaa tohon mun juttuun. Ihan tällainen. Meni vähän liikaa. Älä nauraa! Ihan vähän! Ota huomioon, että siinä mun keitinvedessä ei ollut ollenkaan. Siitähän se riemu sitten repes, kun Tom rupesi juhlistaa voittoa jo siinä vaiheessa. Tiedätkö, kun mä olin jo lyönyt hanskat tiskiin tämän kastikkeen kanssa, nyt oli niinku comeback. Mä toivon, että joku tekee giffin siitä sun suolankaadesta. Ei! Joku meme-gif. Pari desi suola. Seuraavaksi vissiin maistellaan sitä. Joo, se voisi olla. Katsotaan kumman on parempi. Nyt on niinku paras mies voittaa. Nyt ollaan aika tasoissa. Lähtötilanne on aika sama. Mutta niinpä. Asetelma on eri. Maistetaan. Onnea matkaa. Oli aika mielenkiintoiset kombot siinä, että leipäjuusto ja piparkakku. Saa nähdä mitä siitä tulee. Nyt tulee aika mieto kuin sen paisto. Joo. Piparit maistuu yllättävän voimakkailta. Ehkä se oli enemmän niin, että piparit maistuu ja mikään muu ei niinkään. Niin se ei ole ehkä hirveän hyvä. Kyllä se suola vähän tulee, mutta siis aika hyvä rosolli. Sieltä. Jos mä voisin syödä tätä. Siinä sitten kun Miko oli maistanut niitä kaikkia, niin se teki oikein kettumaisesti, että piti meitä siinä jännityksessä piinaavat varmaan mun elämän pisimmät 5 sekuntia. Kyllä jos nyt kävi silleen, että... Rosolli vietää jakso. Oi. Mulle ei kyllä kerrottu, kun mä tähän osallistuin, että häviäjä joutuu tiskaamaan. Tällä kertaa mun Rosali voitti ja ensi kerralla me kokkaillaankin jo uuden vuoden safkoja. Ei kai siinä, me nähdään silloin. Moikka. Ei anna edes se tiskihar. Sinne se Tom sit joutui tiskaamaan ja jotain se jostain harjasta puhuu, mutta en mä yhtään tiedä, mikä juttu. Kyllähän sieltä sit mieluinen vastaus tuli, että kyllähän mä tän vein.
Kyllä se nyt vähän oli odotettavissakin.